jatkoa yritys on, nyt se on iskettävä. Muuten toista kertaa ei varmaan tule enää tuo paikkaa. Kyllä Pellinen kärjessä silmästi kakkosena. Tikkanen tulee kolman paikalla, Tikkinen nelon paikalla. Sehän on, nyt mennään vähän niin kuin ratajärjestelmässä lähdössä. Nyt taitaa tehdä kuitin siellä sitten Tomi Tikkinen ja nousta kolmos paikalle. Kyllä Juha Ahonen tulee viitos paikalla, nyt vetää leveäksi sieltä. Ja ongelmia nyt tuntuu olevan vähän kaikilla siellä. Nyt on tuossa kolmon nelos vitos sijasta semmoinen vääntö, että nyt pitäisi olla näiden ensimmäisomiesten siellä ihan valmiina tekemään kuitin. Tikkisen Tomin laite ja vähän siellä sitten jo lämpötkin höyryää Tapissa samoin siinä nelospaikalla tulevalla Juho Ausellakin vähän höyryää. Vitospaikalla jatkaa Juho Tikkanen. Pols on noussut kuudenneksi, kosonen seitsemäksi ja äänenpaimentajat lentelee sieltä ja ikähieto kattelee sitten tuolla häntä joukossa, ettei kukaan muu jää sitten tänne matkan varrelle. Kosonen parantaa, taitaa yhden pykälän parantaa. Vesan on OPJ ja nuorten luokka. Ruusulle kaivettiin.